Yhä useampi mies yli 60-vuotiaana kokee epämukavia ja joskus jopa elämänlaatua heikentäviä oireita liittyen eturauhasen terveyteen. Ja mikä pahinta, monet eivät edes tiedä, että omat arkiset tavat voivat pahentaa tilannetta. Jos olet koskaan herännyt keskellä yötä virtsaamistarpeeseen, kokenut vaikeutta virtsan aloittamisessa tai huomannut virtsaavasi normaalia useammin, tämä video on juuri sinua varten. Et ole yksin. Eturauhasen ongelmat, kuten hyvänlaatuinen liikakasvu, BPH, tulehdukset ja jopa syöpä, koskettavat miljoonia miehiä ympäri maailmaa ja usein ne hiipivät elämään hiljalleen salakavalasti. Tässä videossa paljastamme, miten arjen yksinkertaiset, mutta haitalliset tottumukset voivat vaikuttaa suoraan eturauhasen terveyteen. Tiesitkö esimerkiksi, että yksi yleisimmistä virheistä on aivan arkipäiväinen tapa, kuten riittämätön vedenjuonti tai liiallinen kahvinkulutus? Ja mikä vielä tärkeämpää, tiedätkö, miten nämä tavat vaikuttavat kehoosi pitkällä aikavälillä? Tässä videossa esittelemme 10 yleistä tapaa, jotka huomaamattasi saattavat heikentää eturauhasesi hyvinvointia, mutta ei hätää. Samalla annamme sinulle luonnollisia ja käytännöllisiä ratkaisuja, joiden avulla voit suojata terveyttäsi ilman lääkkeitä tai kalliita hoitoja. Meillä on myös erityinen viesti videon lopussa, jotain mitä et halua jättää väliin. Siksi kehotamme sinua katsomaan koko videon alusta loppuun. Jos olet yli 50-vuotias tai tunnet jonkun, joka on, kirjoita kommentteihin terve eturauhanen ja kerro meille, kuinka monta kertaa heräät yöllä virtsaamaan. Se auttaa meitä levittämään tätä tärkeää viestiä ja saa algoritmin näyttämään tämän videon myös muille, jotka sitä tarvitsevat. Älä unohda tykätä ja jakaa, tämä voi kirjaimellisesti parantaa jonkun elämänlaatua. Valmiina. Hyvä. Seuraavaksi sukellamme tarkemmin niihin arkisiin tapoihin, jotka yllättävän monella meistä kuormittavat eturauhasta, ja aloitamme käänteisessä järjestyksessä sijalta 10. Aloitetaan siis tapa numero 10, ja tämä on yllättävän yleinen virhe. Juot liian vähän vettä. Monet miehet, erityisesti iän karttuessa, eivät tunne janoa samalla tavalla kuin ennen, mutta tämä ei tarkoita, että keho ei tarvitsisi nesteytystä. Kun et juo tarpeeksi vettä, virtsasi muuttuu väkevämmäksi, mikä ärsyttää virtsarakkoa ja eturauhasta. Tämä voi johtaa polttavaan tunteeseen, tihentyneeseen virtsaamistarpeeseen ja tulehdusherkkyyteen. Kokeile juoda lasillinen vettä joka toinen tunti hereillä ollessasi. Pieni muutos, suuri vaikutus. Tapa numero 9. Liiallinen istuminen ja liikkumattomuus. Monet viettävät tunteja päivässä istuen, autossa, työtuolissa tai sohvalla. Tämä aiheuttaa jatkuvaa painetta lantion alueelle ja heikentää verenkiertoa eturauhasessa. Huono verenkierto tarkoittaa vähemmän happea ja ravinteita, ja tämä altistaa tulehduksille. Jo 15 minuutin kevyt kävely pari kertaa päivässä voi auttaa valtavasti. Tapa numero 8. Liiallinen kofeiinin kulutus. Rakastamme kahvia Suomessa, se on osa kulttuuriamme. Mutta kofeiinilla on diureettinen vaikutus, eli se lisää virtsan eritystä ja samalla supistaa lihaksia lantion alueella. Tämä lisää virtsaamisen tarvetta ja voi tehdä siitä kiireellistä ja hallitsematonta. Jos huomaat käveleväsi vessaan jokaisen kahvikupin jälkeen, saatat hyötyä siirtymisestä kofeiinittomaan vaihtoehtoon edes osan päivästä. Tapa numero 7. Prosessoitu ja mausteinen ruoka. Nämä ruuat voivat aiheuttaa kehossa hiljaista tulehdusta ja vaikuttaa hormonitasapainoon, 2 merkittävää tekijää eturauhasterveyden heikentymisessä. Nakit, eineslihapullat, sipsit, runsas chili ja valmisateriat eivät ole paras valinta miehelle, joka haluaa pitää eturauhasensa kunnossa. Korvaa nämä mahdollisuuksien mukaan tuoreilla kasviksilla, pehmeillä rasvoilla ja täysjyvällä. Nämä 4 tapaa voivat kuulostaa pieniltä, mutta ne muodostavat yhdessä perustan, joka joko tukee tai heikentää eturauhasesi terveyttä joka ikinen päivä. Ja usko pois, se mikä nyt tuntuu vähäpätöiseltä, voi muutaman vuoden kuluttua vaikuttaa suuresti siihen, heräätkö virtsaamaan 3 kertaa yössä vai nukutko levollisesti aamuun saakka.
Seuraavaksi siirrymme vielä syvemmälle. 3 seuraavaa tapaa saattavat olla täysin näkymättömiä, mutta niiden vaikutus on sitäkin vaarallisempi. Nyt siirrymme 3 tapaan, jotka monelta mieheltä jäävät huomaamatta, mutta juuri siksi ne ovat niin vaarallisia. Ne eivät huuda huomiota, mutta ne nakertavat eturauhasen terveyttä hiljalleen päivä toisensa jälkeen. Tapa numero 6, virtsan pidättäminen liian pitkään. Tämä saattaa tuntua harmittomalta, ehkä olet keskellä palaveria tai ajomatkalla, etkä halua keskeyttää. Mutta kun virtsarakko täyttyy ja et mene ajoissa vessaan, painetta kertyy myös eturauhaseen. Tämä ei ainoastaan ärsytä rakkoa ja voi aiheuttaa kipua, vaan se kasvattaa myös tulehdusriskiä ja altistaa virtsatieinfektioille. Ajan myötä tämä jatkuva kuormitus voi heikentää virtsaamiskykyä ja aiheuttaa pysyviä ongelmia. Jos keho pyytää vessaan, kuuntele sitä, älä siirrä sitä kohta listalle. Tapa numero 5, tupakointi. Vaikka tupakoinnin haitat sydämelle ja keuhkoille tunnetaan laajasti, harva tietää sen vaikutuksesta eturauhaseen. Tupakointi supistaa verisuonia, heikentää verenkiertoa ja altistaa kehon oksidatiiviselle stressille. Kaikki nämä yhdessä heikentävät eturauhasen toimintaa ja lisäävät tulehdusriskiä. Lisäksi nikotiini ja muut myrkyt vaikuttavat kehon kykyyn korjata kudoksia. Lopettaminen ei ole helppoa, mutta se on yksi tehokkaimmista tavoista parantaa kokonaisvaltaista terveyttä myös eturauhasen osalta. Tapa numero 4. Terveystarkastusten välttely. Monet miehet välttelevät lääkärissä käyntiä niin pitkään kuin mahdollista, usein siksi, että ei tunnu olevan mitään hätää. Mutta juuri siksi ongelmat havaitaan usein liian myöhään. Eturauhasen liikakasvu ja syöpä voivat kehittyä hitaasti ilman näkyviä oireita. Siksi säännölliset PSA-arvotestit ja lääkärin suorittama tunnustelututkimus ovat elintärkeitä. Ne eivät ole mukavia hetkiä, mutta ne voivat pelastaa henkesi. Jos olet yli 50, varmista, että käyt ainakin kerran vuodessa tarkistuttamassa tilanteen. Tässä vaiheessa saatat jo tunnistaa omasta elämästäsi 1 tai useamman tavan, jotka voivat olla vaikuttamassa yöheräämisiin, virtsaamisvaikeuksiin tai jopa stressitasoosi. Ja puhumme nyt vasta hiljaisista riskeistä, seuraavaksi tulevat ne kaikkein haitallisimmat tavat. 3 tapaa, jotka vaikuttavat suoraan hormonitoimintaan, tulehdustilaan ja koko lantion alueen hyvinvointiin. Nyt olemme saapuneet listamme huipulle 3 tapaa, jotka vaikuttavat kaikkein voimakkaimmin eturauhasen terveyteen. Nämä eivät ole vain pieniä virheitä arjessa. Nämä ovat tottumuksia, jotka voivat luoda pitkäaikaisia tulehdustiloja, häiritä hormonitasapainoa ja altistaa vakaville sairauksille. Jos et muuta mitään muuta, keskity edes näihin. Tapa numero 3. Liiallinen punaisen lihan syönti. Grillipihvit, makkarat, pekoni, kyllä, ne maistuvat hyvältä. Mutta punainen liha sisältää runsaasti tyydyttyneitä rasvoja ja yhdisteitä, jotka voivat lisätä tulehdusreaktioita kehossa. Lisäksi teollisesti tuotetussa lihassa voi olla hormonijäämiä ja kemikaaleja, jotka sekoittavat kehon omaa hormonitoimintaa. Tämä ei tarkoita, että sinun täytyy luopua lihasta täysin, mutta yritä vaihtaa osa annoksista esimerkiksi kalaan, kanaan tai kasviproteiineihin. Keho ja eturauhasesi kiittävät. Tapa numero 20. Vatsanseudun rasvakertymät. Tämä ei ole pelkkä esteettinen huoli. Viskeraalinen eli sisäelinrasva on erittäin aktiivista kudosta, joka tuottaa tulehdusta edistäviä sytokiineja. Nämä aineet kiertävät verenkierrossa ja ylläpitävät matala-asteista tulehdusta koko kehossa, myös eturauhasessa. Lisäksi keskivartalolihavuus liittyy testosteronin laskuun ja insuliiniresistenssiin, mikä pahentaa entisestään eturauhasen ongelmia. Hyvä uutinen. Jo 5–10% painon pudotus voi merkittävästi vähentää tulehdustekijöitä kehossa. Tapa numero 1. Krooninen stressi. Tämä on ehkä vähiten ymmärretty ja silti kaikkein vahingollisin. Kun keho käy jatkuvasti ylikierroksilla, stressihormoni kortisoli pysyy korkealla. Se häiritsee hormonitasapainoa, heikentää immuunipuolustusta
ja lisää lihasjännitystä lantion alueella. Monet miehet eivät edes huomaa olevansa jatkuvasti jännittyneitä, ennen kuin oireet, kuten virtsaamisvaikeudet, kivut tai unihäiriöt, alkavat. Stressin hallinta ei tarkoita, että sinun täytyy muuttaa elämäsi täysin, mutta hengitysharjoitukset, luonnossa liikkuminen ja sosiaalinen tuki voivat vähentää kortisolitasoja tehokkaasti. Näiden 3 tavan vaikutus on valtava, mutta hyvä uutinen on se, että jokaisen niistä voi muuttaa, eikä sinun tarvitse tehdä sitä yksin. Seuraavaksi näytämme konkreettisia ratkaisuja ja työkaluja, joiden avulla voit parantaa eturauhasen terveyttäsi askel askeleelta, luonnollisesti ja turvallisesti. Nyt kun tunnet ne tavat, jotka voivat vahingoittaa eturauhastasi, on aika keskittyä siihen, mitä voit tehdä asialle. Ja mikä parasta, suurin osa ratkaisuista on täysin luonnollisia, helposti toteutettavia ja vaatii vain pieniä muutoksia arkeesi. Kyse ei ole täydellisyydestä, vaan jatkuvasta parantamisesta. Jo yksi pieni muutos voi käynnistää ketjureaktion, joka johtaa parempaan uneen, harvempaan virtsaamistarpeeseen ja parempaan kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Aloitetaan yhdestä tärkeimmästä, veden juonti. Pidä vesipullo lähettyvilläsi koko päivän ajan ja tee siitä tapa siemailla säännöllisesti. Yksinkertainen vinkki on juoda lasillinen vettä aina ennen jokaista ateriaa. Tämä auttaa pitämään virtsan laimeana, mikä vähentää ärsytystä ja parantaa rakon toimintaa. Ruokavalio on toinen kulmakivi. Siirry vähitellen kohti tulehdusta ehkäisevää ruokavaliota. Syö enemmän vihreitä vihanneksia, kuten parsakaalia ja lehtikaalia. Lisää omega-3-rasvahappoja sisältäviä ruokia, kuten lohta ja pellavan siemeniä, ja vähennä prosessoituja elintarvikkeita. Vältä liiallista suolaa, sokeria ja keinotekoisia lisäaineita, ne voivat ylläpitää matala-asteista tulehdusta kehossa. Liikunta auttaa monella tavalla, ei ole tarvetta rankalle treenille. Jo 30 minuuttia reipasta kävelyä päivässä tukee verenkiertoa, vähentää keskivartalorasvaa ja parantaa hormonitasapainoa. Lisäksi liikunta toimii tehokkaana stressin lievittäjänä ja kuten tiedämme, stressi on yksi pahimmista vihollisista eturauhaselle. Haluamme myös suositella digitaalista työkalua, joka auttaa seuraamaan kehitystäsi. Senior Health Tracker-sovellus, jonka linkki löytyy kuvauksesta. Sen avulla voit helposti kirjata oireita, juomamääriä ja unenlaatua. Näin voit tunnistaa kaavat ja edistymisesi konkreettisesti. Lopuksi, älä unohda stressinhallintaa. Kokeile syvähengitystä, mindfulness-harjoituksia tai yksinkertaisesti vietä enemmän aikaa ystävien ja perheen parissa. Sosiaaliset yhteydet ja päivittäinen rauhoittuminen ovat tutkitusti yhteydessä parempaan kehon hyvinvointiin. Olet nyt saanut työkalut käyttöösi. Seuraavaksi tiivistämme kaiken ja annamme sinulle viimeisen, ehkä kaikkein tärkeimmän viestin. Olet nyt kulkenut koko matkan läpi, ja jos olet edelleen mukana, se tarkoittaa, että sinä välität terveydestäsi. Ja se on jo ensimmäinen ja tärkein askel kohti muutosta. Nyt tiedät, mitkä arkiset tavat voivat vahingoittaa eturauhastasi ja vielä tärkeämpää. Tiedät, mitä voit tehdä toisin. Muista tämä, pienillä muutoksilla on suuria vaikutuksia, kun ne toistuvat päivästä toiseen. Kyse ei ole täydellisestä elämäntaparemontista yhdessä yössä, vaan tietoisista valinnoista, jotka kerta kerralta rakentavat vahvempaa terveyttä. Juo enemmän vettä, liiku vähän enemmän. Vaihda yksi valmis ruoka kotitekoiseen ateriaan. Hengitä syvään silloin, kun normaalisti purisit hammasta yhteen. Haastamme sinut nyt konkreettisesti. Valitse yksi tapa, jonka haluat muuttaa tällä viikolla. Kirjoita kommenttikenttään numerolla se tapa, jonka koet itsellesi tärkeimmäksi. Esimerkiksi cold pom, jos haluat vähentää punaisen lihan syöntiä. Tai yksin, jos tiedät, että stressinhallinta on sinun suurin haasteesi. Tämä ei ole vain sinua varten. Kommenttisi voi inspiroida muita miehiä, jotka kamppailevat samojen asioiden kanssa, ja ennen kuin lähdet, muista jakaa tämä video ainakin yhdelle ihmiselle, josta välität. Ystävä, veli, isä tai kollega, kuka tahansa, jonka haluat pysyvän terveenä mahdollisimman pitkään. Tieto voi pelastaa henkiä. Ja joskus juuri tällainen video on se herätys,
jota joku on tarvinnut jo pitkään. Lopuksi haluamme vielä sanoa, videon lopussa on sinulle tärkeä viesti, joka voi muuttaa tapaasi suhtautua omaan terveyteesi lopullisesti. Jatka siis katsomista ja kiitos siitä, että otat vastuun itsestäsi. Muista, olet tärkeä ja sinulla on valta vaikuttaa kehosi tulevaisuuteen yksi valinta kerrallaan.